Toni Filander, Elis Fokin siinä ensimmäisessä rivissä. Filander tuo, sieltä tulee selkärangasta jostain selkäytimestä se, miten tuota master-autoa ajetaan ja miten siellä annetaan tilaa sitten kaverille. Ja nyt Toni kääntää tähän lähtösuoralle. Näyttää lähtö. Ei, yksi kierros tulee vielä. Sieltä Tomi teki jonkinlaisen ihmeellisen liikkeen sieltä ukemilla. Kaveri, jolla on selkä kipeä, teki vielä. Mitä ihmettä se tapahtui? Onneksi Tomi teki meille se aamuvenyttely tuossa. Nyt oli kyllä. En tiedä, mitä te näette siellä. Siellä oli niin hienot siellä tota. Katsotaan, meillä on onneksi se lavettiauto, joka käy keräilemässä Tomi sitten tämän lähden jälkeen. Siellä oli ylimääräistä draamaa radalla. Pitäisikö ne ottaa tähän nyt lähtöviivalle ja käydä läpi niiden kannat juttu, että miten sitä ajetaan tuota masteria? Pysäyttää ne tähän, en tiedä, koska siellä on ongelmana tällä hetkellä se, että siellä tullaan tuossa jonossa ja tuo jonohan nyt ei toimi muuta kuin silloin, kun annetaan ilmaisia ämpäreitä. Sen tässä vaiheessa pitäisi ajaa jo rinnakkaan, jotta saataisiin siihen ne kaikki nätisti, mutta tuo viimeiset mutkat ennen tätä lähtösuoraa on sen verran hankala, että siihen on vaikea sitten tulla rinnakkaan. Nyt te pitäisi tuolla saada rinnakkaan ja nimenomaan sillä tavalla, että siellä on kaksi kaistaa, joita pitkin tullaan ja sitten tullaan sitä kahta kaistaa pitkin myöskin tähän sitten lähtösuoralle, jolloin kun käännytään tuolta, ne kaksi kaistaa on rinnakkaan, eikä niin, että siinä on jono, joka sitten haarautuu, koska. Ja näin tuli sitten lähtö. Toni vie ekana ja Toni vie ja sieltä tulee kolmannesta sijasta kova kamppailu. Kaikki pääsee sinne paitsi yksi, joka sinne pyörähtää. Toni vei kuitenkin tämän ensimmäiset mutkat nimiinsä ja ottaa siihen heti jo kolmen auton mitan, kun Toni otti siihen kahdessa mutkassa. Ja nyt näyttää siltä, että Timo Adamson, joka on siinä toisena, niin saa siihen pistettyä pienen tukon päälle ja Toni pääsee ajamaan numerolla 87 karkuun kaikilta, ko aika kova teko, jos Toni tulee ja näyttää täältä tälleen kerran. Tai ei jälleen kerran, vaan 20 vuoden jälkeen näyttää, että mitä se tarkoittaa, kun tulee kaveri tolla maineella tänne ajamaan, niin kyllä tolla maineella pitää jo, tolla oppimäärällä pitää jo osata, niin kuin yksi tuttuni aina sanoo. Mutta ei, kato, kyllä se on Adamson, joka pistää siihen menemään Toni Filanderin perään kantaa ja siinä sitten, vaikka Toni ajakin nopeamman ajan, niin kyllä siinä Adamson on ihan sillä etäisyydellä, että toi vielä mahdotonta on, kyllä tosta vielä pystyy jotain tekemään. Ja sitten siellä tulee heti Jan Löfgren, Tero Saari, Joonas, Juva Joonas, Nissinen ja Jani Malin sieltä perässä ja siinä on nyt tommonen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 auton letka. Ennen kuin mennään sitten autoon numero 66. Joka on Mikael Löfgren, niin siihen asti siinä on tommonen aikamoinen nippu. Nippu, mistä jostain joku näistä kavereista sitten tulee tänään olemaan alkuerän nopein ja sitten ehkä myöskin lopulta finaalin nopein. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että järjestys pysyy joka tapauksessa kärjosalta niin, että Filander vie Timo Adamson seuraa. Nyt on Adamson muuten lähellä, kattokaa, ei oo toi Toni ei oo. Se olisi aika kova juttu tässä vaiheessa, mitä Tino Adamson ajaa jopa nopeamman kierrosajan, niin huomata, että mitä ihmettä, Toni Filander vuotaa verta ja on ihminen. Nimittäin se on se päänahka, mitä kaikki haluaa ajaa, vaikka tuolla ajaa numerolla 1 kuudentena Joonas Nissinen, jolla autossa numero 1 sen takia, että hän on mestarani, niin kyllä tuo Toni Filanderin päänahka on niin kuin silleen, että voi kotiin mennä jonkinlaisia henkseleitä, kyllä paukutellaan siinä vaiheessa, kun Le Mansin voittajan saanut ajettua niin, että on päässyt hänen ohi ja saanut otettua hänestä voiton, niin se on kyllä aika kova saavutus. Mutta ei mennä asioita edelle. Vielä 4 minuuttia ja sitten yksi kierros ajetaan tätä, mutta nyt näyttää siltä, että tämä Filander ja Adamsonin hävinen kamppailu, niin tämän Toni ottaa siihen taas nopeamman kierrosajan. Ja se voi olla, että se on Tonin kokemuksella, kun hän on tottunut näitä kestävyysajoja ajamaan, että hän vaan niin kuin leikittelee vähän ja katsoo, että minkälaista vauhtia kaverit tulee, että minkälaista vauhtia hänen on pakko ajaa. Hän ajaa sitten sellaista, minkä se vaatii, ja hänellä on koko ajan tuommoinen kahden auton väli tuossa. Hetken aikaa Adamson kävi lähellä, mutta nyt siinä on Toni.
Toni hallitsemassa kyllä tilannetta ja hienoa nätin näköistä. Nyt toi letka on vähän samanlaista kuin tuossa Master-ajossa. Se ei ole helppoa, kun on isot autot peräpäät leveellä, niin tulla siihen rinnakkain noin kaksi viimeistä mutkaa. Mutta nyt mennään jo kilpailutilannetta ja siellä tosissaankin Toni Villander. Aha, kattoko Toni taaksepäin jo vähän, että missä mennään. Ja jälleen kerran nopeamman kellonajan kierrottaa. Nopeamman kierrosajan kellottaa Toni mennä jo senat ihan sakasit tässä. Tässä kun tarkkailen tätä vauhtia siellä tällä hetkellä, niin Tero Saari näyttää siltä, että hän voisi Jan Löfgrenistä mennä ohi. Hänellä näyttäisi olevan aika hyvä kulkunen auto tällä hetkellä, tuo vihreä kolmantena, neljäntenä oleva auto on Saarella. Mutta tuo ohittaminen on aina ihan eri asia kuin se, että vauhtia löytyy. Sen me tiedetään kyllä ja sen tietää myöskin Toni Villander, joka ajaa kärjessä tällä hetkellä rauhassa ja tietää, että ei ole mitään hätää, että tuolla etäisyydellä, niin tuolta ja Adamson pääsee hyökkäämään ja katsotaan kierrosaikoja tällä hetkellä näyttää siltä, että Adamson vaihtelee toi nopein kierrosaika. Vuoron perään kaverit käyvät kellottamassa nopeamman kierrosajan. Sehän ei merkkaa myöskään kyllä mitään, se on vaan se, joka tulee ekana maaliin, niin se on se, joka mikä oikeasti merkkaa. Mutta hei, niin kuin sanoin, että Tero Saarella vauhtia olisi, niin nyt se konkretisoituu sillä tavalla, että Tero Saari on sieltä tullut Jan Löfgrenin ohi ja aiheuttanut tyhän myöskin semmoisen nipun, että siinä on tällä hetkellä niin Löfgrenillä, niin Juva ja Nissinenkin aika lähellä. Katsotaan, miten sitten lähtee tuo Tero Saari sitten ottamaan kiinni. En huomannut missä vaiheessa oli ohittanut, huomasin kyllä, että oli, mutta että missä vaiheessa se tapahtui. Seurasin Nuntoota kärkeä tuolta. Kimi Merikukka tempasee nopeamman ajan. Mitä tapahtuu? Kimi ajaa siellä 9 ja kellottaa nopeamman ajan. Missä menee Kimi Merikukka tässä vaiheessa? Hän ilmoittautuu kilpailuun. No hän ajaa vielä ihan omassa rauhassaan tuolla valkoisessa kypärässä numerolla 32. Hänellä ei ole edessä eikä takana ketään. Ja kaveri kellottaa yhtäkkiä. Nyt on Kimi meillä mennyt sekaisin ensimmäinen alkuerä ja aika-ajot. Mutta nyt on hienoa ajamista. Sitten ei muuta kuin tommosia kierrosaikoja, niin tarpeeksi monta peräkkäin, niin sitten ajetaan jo edessä oleva kiinni ja sitten aletaan jo kamppailemaan myöhemmin finaalin voitosta, kun saadaan ajettua hyvät sijoitukset finaaliin, mutta niin kuin näette tällä hetkellä, niin Toni Villander vie, Timo Adamson tulee toisena. Tero Saari tällä hetkellä niin vetää sitten kakkosletkaa, siellä keltainen lippu heiluu sen merkiksi, että siellä on tuonne uuteen mutkaan jäänyt joku. Sitä en näe tähän, että kuka sinne on jäänyt, mutta jotain siellä tapahtuu, siellä kaveri on radan varressa kypärä päässä. No se on selvä, autokin on jossain semmoisessa paikassa, että ilmeisesti sen takia sitä keltaista lippua pitää siellä heiluttaa. Ja siellä otettiin jo viimeisen kierroksen taulu valmiiksi käteen sen merkiksi Tomille, että 7 sekuntia sitten on valunut hiekka tiimalasista ja sen jälkeen sitten tulee vielä yksi kierros ja nyt näyttää siltä, että aika hyvin menee, kaikki pääsee just ajamaan tästä. Noin ja sitten sieltä mennään tuohon hevosen kenkään Tonin johdolla. Timo Adamson toisena ja Tero Saari sitten pitää tuota napakkaa, tiukkaa letkaa siinä takanaan. Siellä Merikukka. Kimi myöskin yrittää saada letkaa kiinni ja joka tapauksessa Kimille niin hieno homma, ajoi nopeamman ajan jossain vaiheessa äsken. Niin siinä on hyvä lähteä sitten katsomaan myöskin, että oikein nopeutta riittää silloin, kun se tarvitsee. Ja näin lähdetään viimeiselle kierrokselle. Toni Villanderin vieressä, Timo Adamson toisena, Tero Saari kolmantena, Jan Löfgren neljäs, Joonas Juva, Joonas Nissinen, Jani Malin, Miska Koivulammi, Kimi Merikukka, Mika Löfgren siinä tuo 10 kärki. Ja kattokaa, miten helppoa toi Toni ajaminen on. Ei mitään ylimääräistä liikettä. Kädet tekee rauhallista työtä, ei ylimääräisiä korjausliikkeitä, todella pientä liikettä, kun vertaa esimerkiksi Timo Adamsoniin, mikä
Ei hänkään hirveästi hosut tuolla autossa, mutta todella nättiä tekemistä. Nyt tullaan, viimeisiä mutkia tullaan tuohon varikon eteen. Sieltä tulee, siellä jo näyttelee jotain Vilanderin. Mitä hän näyttää, että meinaako hän lähteä säätämään tässä vaiheessa vielä? Ei tarvitse. No niin, ja sormi pystyy Tonilla sen merkiksi, että näin helppoksi tämä oli. Mutta kyseessähän vielä alkuerä, ja niin kuin nähtiin, niin ei toi Toni Vilanderi nyt kuitenkaan ihan tuonne maisemaan karannut. Kyllähän se Aronson pysyi siinä vauhdissa, ja Tero Saarikin näytteli sitä vauhtia. Ei tämä nyt ihan selvä juttu, ei tätä kiveä hakattua vielä se, että Toni Vilander tulee ja kaiken vie, mutta tähän mennessä on Toni Vilander tulos kyllä täydellinen pizza, perfetta. Nimittäin hän on ottanut tuo aikaa jo, ja nyt otti sitten vieskin ensimmäisen alkuerän, sehän vaatii sen, että on voittaa kaiken.